Timo Sutinen oli 70-luvulla Suomen parhaimpia jääkiekkoilijoita. Hyökkääjän paikkaa pelannut Sutinen aloitti uransa Tampereella KV:n riveissä, mutta siirtyi sitten Jokereiden kautta Forssan palloseuraan Fopsiin vuonna 1975. Sutinen pelasi Fopsissa joukkueen kultavuosina ja hän oli joukkueen maalitykki. Sutinen voitti SM-sarjan pistepörssin kahdesti vuosina 1974 ja 1975. Pelaajauransa aikana Sutinen voitti SM-kultaa kahdesti ja hän edusti myös Suomen maajoukkuetta 100 maaottelussa. Vuonna 1995 Sutisen valmentama nuorten maajoukkue voitti Euroopan mestaruuden. Pelivuosien sen jälkeen Sutinen on työskennellyt muun muassa valokuvaajana Forssassa ja Ypäjä Golfin toiminnan johtajana. Timo Sutinen, tervetuloa torille. Kiitos. Koska sä oot viimeksi torilla käynyt? Olinko tiistaina? Nyt on torstai. Mitä tuli ostaa? Eilen. Sut tietysti muistetaan täällä Forssassa Fopsin kovana maalitykki jääkiekkoilijana. Millaista se elämä silloin oli? Se pyöri niin jotenkin sen kiekon ympärillä ja sitten samaan aikaan meille syntyi ensimmäinen lapsi ja sitten kun mä ostin Suhosen Alpon kanssa yhdessä semmoisen vanhan torpan Jokioisilta 75 vuonna, niin se oli sitten siellä olemista, ne vapaa niin kuin päivät. Joo. Miten sä muistelet noita 70-luvun puolen välin Forssan vuosia? No se oli tosi hieno aika, koska se oli, mä en sitten ollut ihan niin kuin pelkästään pelaaja täällä, kun Alpo aloitteli sitä valmentajatouhua, niin me paljon puhuttiin yhdessä ja ratkottiin niitä ongelmia. Ja se aukasi mun silmiä enempi kans siihen pelaamiseen, että siellä tavallaan on niinku muitakin kuin mä. Mm. Että kun se itsekkyys, pelasin epäitsekkäästi, mutta olin itsekäs. Että liigan toimitusjohtaja Helkovaarakin sanoi, että jostain yleisöstä oli puhetta, niin se sanoi, että viime kädessä niille faneillehan tätä peliä pelataan. Niin mä rupesin miettimään, että koska se, mä oon pelannut ainakin itselleni aina, koska se on mun peli. Itselleni mä sitä pelaan, enkä millekään faneille. Ei silloin ollutkaan faneja, yleisöä se oli silloin ja katselijoita. Miten jääkiekko on sun mielestä muuttunut tässä 30 vuoden aikana? No, se oli silloin vielä urheilua. Mutta me ei oltu urheilijoita. Aha. Me oltiin vähän hulttioita. Ja nykyään niin se ei ole enää urheilua, se on bisnestä, mutta ne, jotka pelaa, niin ne on urheilijoita. Ja niin. Eikä silloin tarvinnut enempää harjoitella kuin ei muutkaan harjoitellut. Hmm. Mutta kansainvälisesti oli sitten seinä edessä kyllä. Joo. Että silloin mun aikana niin alettiin vähän Ruotsille pärjää. Että voitettiinkin jo muutaman kerran. Ja sen jälkeen, vasta joskus 75 jälkeen alettiin, niin kuin, no tsekit voitettiin kyllä yksissä kisoissa 2 kertaa, mutta kyllä se niiden kanssa pelaaminen oli aika vaikeaa. Mulle ainakin, mä en ollut, liikkuminen ja nopeus ei ollut mun paltteja ikinä. Että mulle se oli enempäkin vaikeaa kuin ehkä muille. Missä ne sun vahvuudet sitten oli, jos ei... No se oli lähinnä muiden ruokkimista. Et mä järjestelin niitä tilanteita ja olin aika ovella pelaaja, mitä olen ymmärtänyt. Että, ja näin kentän hyvin ja tiesin, missä mun pelikaverit on, vaikka mä en sitä näyttänyt. Ja sitten kaikki ihmetteli, että mistä sä sen tiesit. Että jossain vaiheessa mä oon kattonut, niin siellä se on. Ei siellä voi tapahtua pari sekuntia mitään, niin sinne voi pimeästikin tai sokkona laittaa sen kiekon. Että se oli mun vahvuuksiani ja kyllä se toimi kansainvälisestikin. Mitäs kun sä oot aikoinaan oot tehnyt paljon pisteitä, niin on Jukka Jalosen kaudella puhuttiin paljon tästä, niin kun, että se maalin tekeminen on vaikeeta. Mutta ei se mikään Suomen ongelma ole. Maaleja tehdään joka puolella ihan samalla lailla vähäsen ja jostain syystä Suomi on hyvä maalivahtien tuottaja kanssa. Mistä se voisi johtua? No Suomessa on varmaan se aloitettu niin aikaisin se maalivahtien kehittäminen ja siitä on tullut niin kova perinne ja kyllähän sitä muualtakin tulee, mutta Suomi on kyllä erikoinen siinä, jos mitataan ihan NHL maalivahtien määrässä, niin se on aika kova määrä mitä siellä on. Mikä merkitys sillä on
sillä miehellä siellä boksin takana? Sen valmentajan maajoukkuessa sen tehtävä on enempikin katsoa, että ei se häiritse niitä pelaajia paljon. Antaa niille selvät ohjeet ja sitten paljon puhumista ja keskenään. Pelaajat puhuu paljon keskenään, miten me mennään kaikki yksityiskohdat läpi. Et se on vaan semmoista ohjailemista enempi maajoukkuessa ja katsoo, että kaikki toimii hyvin ja kaikki on hyvin järjestetty ja ettei niitä häiritse mikään. Et siellä on kiva pelata. Pelaatko vielä jääkiekkoa? Pelaan. Pelaan semmoista harrastajasarjaa siellä Itävallassa. Aloitin muutama vuosi sitten. Kertoo siitä tasosta, kun mä olin naisten maajoukkueen valmentaja Itävallassa muutaman vuoden ja meidän hieroja oli pelasi sitten tässä joukkueessa, jonka nimi on Dirty Ducks. Ja se houkutteli mut sinne pelaamaan ja mä kysyin, että mitäs paikkaa sä pelaat? Sanoi, että hän pelaa laituria. Mä kysyin, monta maalia oot tehnyt? Sanoi, että kysy häneltä mieluummin, monta kertaa hän on koskenut kiekkoa. niin se kuvastaa sitä, että mitä se osasi. Joo. Ei se osannut mitään. Sä tunnustit 5 vuotta sitten käyttäneen Saksassa pelatessa 70-80-luvun vaihteessa efedriiniä. Viittasit silloin, että se oli siihen aikaan hyvin yleistä, mutta miten kiekkomaailmassa sun mielestä nykyään suhtaudutaan dopingiin? Mun mielestä siihen suhtaudutaan ihan oikein, että ei sitä hyväksytä ja hyvin vähän niitä on tullut niitä kärryjä. En tiedä, kyllähän niitä kai testataan, mutta en tiedä, en mä pysty siihen sanoa mitään. Joo. En mä sit sen takana ole, niin kuin vaikka silloin käytin, että se oli vain silloin semmoinen juttu. Joo. Sä oot myös pelannut paljon golfia, sä oot ollut Ypäjä Golfin toiminnanjohtajana. Sitten sä oot ollut valokuvaajana myös Forssan lehdessä aikoinaan, niin sulla on vähän niin kuin kaiken näköistä tapahtunut. Miten sä ajauduit näihin sitten muihin hommiin? No, Suhonen on taas vähän syypää tähän valokuvaukseen. Mä olin Helsingissä silloin ja Alpo oli Sanomien toimittajakoulussa silloin. Ja sitten se vaimon kautta se tutustui, en muista enää mikä se nimi, mutta kaverin nimi oli Yhtyneissä kuvalehdissä. Ja niillä oli sitten semmoinen iltalehti kuin Iltaset. Se oli sitten nähnyt sen jossain partussa sen miehen ja sanonut, että hän tuntee Suomen parhaan valokuvaajan, että ota se töihin. Ja mä olin maanantaina töissä. Ja siitä se sitten lähti, että kun mä olin sitä harrastanut ja aika kylmiltä nyvää siihen kovaan paikkaan jouduin, mutta ihan hyvin se meni. Ja mitä sun viime vuosina on niin kuin noin yleisesti kuulunut? No viime vuodet on tosiaan, että mä valmensin siellä 97, kun mä menin sinne Itävaltaan ja jäin sitten sinne, kun siellä oli niin kivaa ja sitten mä vielä tosiaan sain valmentaa naisten maajoukkuetta 6 vuotta, niin se oli tosi kivaa. 09 lähtien mä oon ollut eläkkeellä. Mikä on ollut sun valmentajauras kohokohta? No kyllä se nuorten Euroopan mestaruus oli. Vuonna 95? Niin, 7-7 kanssa. Että no mitäs tää kesä tulee menemään? Sä asut Itävallassa ilmeisesti ympäri vuoden, mutta kesät oot aina. Joo, mä oon 4 kuukautta täällä ja siellä 8 kuukautta. Just. Ja se on. Onko se nyt sitä torppahoitoa tänä vuonna? No kyllä se menee enempi siihen ja se on kans kivaa puuhastella siellä. KHL vai NHL? NHL. Jääkiekko vai golf? Kyllä se jääkiekko silti voiton vie. Pelaajana vai valmentajana? Pelaajana. Ehdottomasti. No vielä, miltä sun tulevat vuodet näyttää? Toivottavasti terveyttä riittää ja tässä kavereiden kanssa kun puhutaan, jutellaan, niin aina se menee siihen, kenellä on mitäkin sairauksia, mitä pillereitä. Ja itse kun oli joskus nuori, niin ei tiennytkään, että 60-vuotiaat vielä elää. Okay. Mutta kyllä se terveys nyt alkaa olemaan aika tärkeässä roolissa ja sen takia sitä pitää kyllä huolehtiakin. Kiitoksia erittäin paljon Timo Sutinen haastattelusta ja oikein hyvää kesää. Kiitos, samoin.